No se on minä, morjesta. Videota tulee, videota tulee. Joo. On ihan jätevä, todella hyvä kamera oikeesti, että mä oon tyytyväinen. Ja se tässä on vielä plussaa. On plussaa toi. Tässä mä en tiedä mikä tässä Honorissa on, tää ei enää tarkenna kunnolla. Se tässä on plussaa, että tää niinku tunnistaa noi Smart TV, Äly TV. Esimerkiksi mulla nytten tääkin on nytten tää kamera liitettynä tuolla MIDI HDMillä. Ihan suoraan sitten televisio HDMiin. Sinne tulee toi valikko. Ja toi voi olla tossa. Kuten näette, niin se on erittäin pieni toi kamera, että ja ihan mahtuu ihan hyvin tota takin taskuun. Joo. Ja sitten tää oho. Niin. Niissä säädössä oli vähän vikaa. Nyt mä sain tän toimii sillä 1080 pikselillä ja sitten mitä 50 framenopeudella, 50i. Mä en tiedä mitä se i siinä tarkoittaa, mutta otetaan tuo valaisu nyt tosta pois, ettei se heiji tässä. Elikkä joo, telkkarissa toimii ihan Philipsissä jopa tässä TV:ssä. On kytketty tuolla noin ihan, tosta niin kuin painaa vaikka ton, niin ihan terävästi näyttää. Tuosta vaan kelata sitten, kelailla eteenpäin ja tota niin päin pois. Tässä nyt mitään ihmeellistä, mä kokeilin tota zoomia ja sitten zoomi. Kato nyt, täällä on tää helvetin tyyntä. Miten tää zoomaa? Zoomi tässä on kyllä ihan ok. Ei moittimista. Ei todellakaan ole moittimista. Tuosta on. Se on tää niinku ihan portaaton tää zoomi, että tää tällä voi hitaasti zoomata. Tällä ei näin päästä tosta vaan nopeasti vetästä tonne noin. Jumalauta muuten vetää kauas zoomi. Pientä rososuutta tossa nyt tulee. Voin tästä tuonne olisi matkaa. Sori sä saatana, kun sinne menee. Juu. Mistä tää ne alkoi ottaa heikkää jääkaappi, kun meni päälle? Heikittää zoomaan. Ei pysy kädet enää sitten mukana. Mutta anyway, suurin piirtein ihan pieni. Ihan hyvä kuva on, mutta erkeinen väli. Näin. Voisi tuosta vielä vähän kelata eteenpäin. Tässä mitä ihmeellisin päältä. Tuo on kyllä vittumainen tää uppous. Uppous on tässä vittumainen, kun tota se muuten toi ottaa häikkää tää Honori nytte. Pitää viedä takuuseen. Joo, mutta tota joo, tää Honori, kun tää lämpiä, kun mä oon käyttänyt tätä modemina niin kauan, tää on ollut välillä laturissa ja kato, kun mulla ei mitään muuta täällä, niin mulla ei mokkulaa, niin tää lämpiää, niin tää alkaa sitten tää Honori, niin sitten tää ei tarkenna tää Honor 7 liten, niin tota ei enää osaa tarkentaa kunnolla, mutta
Tuolla nyt mä teen sitten niin alan tekemään sitten aktiivisesti videoita ja nyt tämän pitäisi tarkentaa, mutta kun ei tarkenna. Tämä tuli valaisupia tuohon. Kuten näette, menisiköhän takuuseen? Ei tarkenna, ei. Olen kokeillut tehdasasetuksetkin tähän puhelimeen laittaa. Asiasta aina toisen tai kolmanteen, mutta aina on moitittavaa jossain asiassa. Mutta joo, ihan tyytyväinen on tähän kameraan ja niin päin pois. Mä tein taas tämmöten pienen videon. Noin. Noin ja semmonen kätsy. Sitten mä tilasin tuolta cdon.comista, tilasin tähän. Heti roskat näkyy perkele. Mä heti. cdon.comista tilasin niin 21,95, kun se tuli, niin maksaa sitten tähän semmonen laukku. Tai semmonen klipsin tapainen, sen saa sitten tuohon vyötärölle. Tai sitten, niin, vyötärölle tuohon vaikka vyöhön kiinni sitten. Tää on kyllä erittäin kevyt kamera. Jos nyt sanotaan tällä niin kuin tästä, niin on mä näytän tämän hintaluokan kameroita, mitä tää on 200 tienoilla. Suositushinta oli 310 euroa, mutta tää oli nyt tarjouksessa 199, mutta mä otin tämän osamaksulla. Siihen tulee korkoja, mutta sen saa sitten myöhemmin. Mä otin sen aluksi 12 kuukauden osarilla, mutta jälkeenpäin, kun mulla on tuossa vähän muitakin laskuja, niin lyhennettävä sun muuta, niin kun ne saan sitten pois, niin sitten mä voin maksaa tämän sitten isommilla erillä pois sitten, niin ei kerkeä sitä korkoa sitten tulemaan niin helvetisti. Äänen laatu ihan ok ja tyytyväinen on kameraan. Että näin. Joo, näitä videoita on nyt on meikäläisillä alkanut tulemaan, koska toi on semmoista kun 2 viikkoa joo, nyt mä oon tasan ollut niin ihan raittiina ja alkaa se mieliala niin koheneen. Mieliala alkaa koheneen koko aika. Näin. Mutta ei mitään. Katsotaan taas seuraavilla videoilla. Moi.